Ei voi olla! Mitä? Taas muuten 2 gramman ero. Onko tämä käsi kirjoitettu? Tervetuloa Nollakotsa pariin. Ideat loppu kesken, joten me ruvetaan nyt leikkelemään niitä. Ai leikkaukset iski tänne Nollakotsaankin. Tännekin. Oho. Tämä on show, joka ilmestyy vuoroviikoin mun ja Villen kanaville. Ja aikaisemmassa osassa, missä leikeltiin asioita, me yritettiin puolittaa asioita mahdollisimman tarkasti. Se meni mun osalta niin huonosti, että mun oli pakko muuttaa tätä konseptia. Tänään me leikataan asioita ja me tavoitellaan ehdotettua painoa. Se paino tulee jostain tuolta. Sitten katsotaan, kumpi on lähempänä. Kiitos. Oho. Namskuukkelia, Ville. Ananas kääma. Ananasa kääma. En mä tiedä, se on semmoinen juttu vaan. Kääma. Kääma, sen mä tiedä. Ananasa kääma. Ananasa kääma. Oot säkin kuullut tämän jutun? Oon kuullut, mutta mä en kyllä tiedä, mikä se on. En mäkään tiedä. Okei, mikä olisi tavoitepaino, mitä me lähdetään metsästämään? Katoppa kokonaispaino. Katsotaanko. 503 grammaa. Mitä kohti me mennään, Armo? Otetaan 100 grammaa. Tasan 100. Mites me tehdään tää nyt, kun tässä on tää yksi iso, pistäks me suunnilleen tosta poikki ja sit molemmat alkaa työstää? No vaikka. Ole hyvä. 500 grammaa oli kokonaispaino, niin mites tää nyt sit kannattais lähteä tästä? Nyt mä katson tästä, menikö puolet, menikö keskeltä täydellisesti, kun viimeksi sitä tavoiteltiin. Onks tässä nyt 250 grammaa? Sä höpiset liikaa. Mä häiritsen, se on mun ainoa siis ase. 100 grammaa, jos tää oli tasan 500, niin 1/5, se on ton verran tosta. Tossa on mun veikkaus. Uff! Laitetaanko me samaan aikaan tohon? Ja here we go. 100! Yes, mulla oli 100! Oh my god! Aivan nappiin! Ai että! Kumman valitset, Ville? Noihin on ihan erilaisia noin leivät. Klassikko. Kana Golmari. Haluaisin lisää tommosia käteviä snackkejä kauppaan. Pitäisikö me ottaa joku tietty osa? Joku 1/3 osa vaikka? Sitten taas menee siihen matikkatouhuun. Tämä on se asia, mistä tuli muutama valitti viimeksi. Kun meillä oli prosentuaalisesti saatto olla oikeasti jopa niin, että toinen voitti silloin viimeksi, kun me puolitettiin. Koska ne lähtökappalet, mitä leikattiin, oli eri kokoisia. Niin ei sekoiteta sitä please nyt tähän. Noniin, mulla on 67, sulla on 78. Arvo, minkä kokoiset palat me leikataan näistä? Otetaan 30 grammaa. 30g. Siis se majoneesi muuten on täällä kans jossain. Se on keskellä, se painaa se paljon. On, paljonkohan? Tää oli nyt 79. Mä mietin tota majoneesiratioa. Tossa on mun leikkaus, mä en puutu siihen sen enempää. Oho, sä otit liikaa. Se on tästä. Ai voi olla! Mitä? Totta! Taas! 30, Villellä 30. Mullakin taas muuten 2 gramman ero. Ei. Miten se? Siis miten tämmöstä teet itse? Pitäis koittaa replikoida joskus. Toi on kyllä ainut, missä märkä asia niin menee leivässä. Niin siis Auramo, kuultiin äsken, että Auramo ei laita kurkkuu tai tomaattia leipää. Ei mitään märkää leivää. En mä halua, että mun leipä kastuu. Jos leipä on märkä, niin se on märkä. Seuraavana käsi saippua. Ei muuten mitään hajua, mitä tää painaa. Niin tää tuoksuu aika kevyeltä. Nyt me tässä, Ville, tavoitellaan samalla niitä ASMR-tyyppejä, koska oletko nähnyt niitä semmosia soap-karvin? Missä meidän garvausasiat? Tässä on semmonen pieni, millä vedetään. Joku semmonen. Mattoveitsellähän ne usein. Joo, totta. Ne tekee semmosia viiltoja. Aivan, tohon pitää seka tehdä ne semmoset. Sitten sille tulee sitä murua. Joo. Mikä on tavoitepaino tällaiselle? Ensinnäkään me ei Villenkaan tiedetä paljon nää painaa. 70 grammaa. Hei, jos äsken oli 100 gramman juttu tossa, se ananas. Se oli painavempi kuin tää, eikö ollut? Siis hetkonen, siis se oli melkein, se oli 70 grammaa se sun leipäs. Tää tuntuu ihan eriltä, koska tää on tämmönen solid. No otetaan tosta. Jos tää on... Ihanaa, tää olikin tämmönen pehmeä. Noin. Olipas tätä mulle hauska leikata. Niin oli. Mä ymmärrän nyt. Mä otin ihan vähän vaan. Mä otin selkeästi muuten enemmän kuin sinä. Eli 70 grammaa oli tavoite. Mä aloitan eka. 79 grammaa. 78? 78. Ei voi olla totta. 72. Miten sä oot nyt tänään niin tulee? Hei, nyt voidaanko vielä vähän karvata tätä. Carvings. Carvings. Tehdään tähän semmosia viiltoja. Kids, don't try at home. Tästä pitäisi nyt tulla silleen. Nyt näyttää muuten vaaralliselta oikeesti. Yes. No ei toimi ihan ok. Ei tingle sitten, ei vähän. ei. Katoppa tätä. Okei, onko parempi? No, oh. On se aika. Meni ihan pisi. On se aika kiva. Halusin vaan pilkkoa tätä. Kuinka komfy tää on, kato. Leikkaa vähän. Eikö sä pääse sisään tähän fiilikseen? Jee. Kaikkea sitä ihmiset tekee someen. Hei,
tota ASMR:ähän meidän pitäisi nyt tähän meidän videon tavallaan alle semmosena pienenä ruutuna pistää. Meidän tätä muuten jaksa katsoa. Totta. Aurma, voit laittaa sitten, jos tulee tylsä kohta. Laitat sitä saippuan karvausta. Oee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 e
muistista voin sanoa, että toi on 400G, koska olen ostanut noita aikaisemminkin. Niin mikä on se tavoite, mitä me halutaan 400 gramman kääretortusta? Otetaan 150 grammaa tähän. 150G, se on aikamoinen mötkyls. Haluat sä ensimmäisenä, annan sulle tää ensimmäisenä tosta 150. Okei, mä tehdään niin. Jos tää on 400. 1, 2. Pythagoraan lause vihdoin 3. Käytössä. Finally. Boom. Onko toi 150? 150, se on siinä. Otas nyt tää on mulle vaikeampaa, koska sä otit tästä sen mun perspektiivin pois. Sä haluaisit nähdä sen oikein. Sä et ottanut ihan puolta kuitenkaan. Mä en yritän olla kattomatta sitä sun, niin mä otan... Tossa on, Ai. Tässä on 147 grammaa. Anna mä arvaan. Tässä on 162 grammaa. Oh, kato! Sä olit lähempänä. Mille, sä hyvin. Sä olit vähän ahneempi. Mut mä saan syödä nyt enemmän, se oli ihan täysin taktikoitu. Kääretorttu on hyvä. Mene sinä siitä pois. Kyllä tää nyt syödään tästä. Hetkoneet, nyt on se nyt mun palastamia. Mitä ihmettä. Miksi tää kestää ensinnäkin useamman vuoden siellä hyllys? Mut silti maistuu aika freesiltä. Siinä on mysteeri. Siis pitäis useammin ostaa tänne vai sit tulis syöty. Oe, cheddarjuusto. Katsotaan, mikä tämän lähtöpaino oli. 260 grammaa on tämä cheddari. Tehkää 60 grammaisia siivuja, jotka on neliön muotoisia. Okei. Otetaanko kaksi slicea? Tai molemmat. Vaikka. Mikä tämä kaksi kappaa? Vaikeutuksilla. Tämä on sulle muutenkin aika vaikeeta. Haluatko aloittaa vai otaks mä? Pistetään tämä nyt taas se puoliksi. Okay. 4 palasta. 5 kuutioa. Täh? Hui. Siis yhteensä 60 grammaa, mutta tämä 5 palassa. Tämä on nyt testi sitä, että kuin hyvä saat pilkkomaan kuutioita. 5 kuutioa, kiitos. Yhteispaino 60 grammaa. Jännittävää. Tää meni todella hankalaksi nyt. Miksi tää on tällaista? 5 kuutioa, ai nyt meneekin muuten vaikeeksi. Ja seuraavaksi aletaan sit laskemaan, että kummallainen on oikeasti kuutioita. Nää ei nyt tuu olemaan kuutioita. Mitä? Ei hitto muuten. Ei, tää on kauheeta. Tuoksuupa hyvälle muuten. Tää kelpaa snäkkää. Se on siinä. Se on 60 grammaa. Kato, mä otan tosta malliin. Mitä? Huijaat. Mites tää toimiikin? Noin. Paljon siinä on? 2, 4, 5. 58. Sä loit nää kummalliset säännöt, mut hyvä, hyvät sulle. On muuten hyvä. Siis sä ostit vaan kaikkea, mitä sun teki mieli. Mikä hedelmä, Ville? Tunnista hedelmä. Koskematta. Hetkonen, siis tämähän on... Tää on aika hankala, jos se ei tiedä. Tää on mun mielestä aika hyvin sanottu, että jos ei tiedä, mikä se on, niin aika hankala sanoa. Ville, mikä se on? Tiedätkö? Mikä se on? Tää on vaikea, kun ei tiedä. Onko se persikka? Ei, se on se toinen, se joka... Se on se toinen, joo. Niin se on se nektariini. Kummas haluat? Tuossa on isompi ja pienempi. Aloita. Pitääks meidän katsoa lähtöpaino taas? Ei. Tavoite on 80 grammaa. Missä muodossa? Saat valita ihan itse muodon. Tää on paljon painavampi, Ville, kuin se ananas ja se saippuapala. Ja 80 grammaa. Onko saippua painavampi? No on. Sä haistoit, kuin kevyt se oli. Musta tuntuu, että se... Nyt tuli se, kivi vastaan. Siis jos tän laittaa puoliksi tästä, niin mä luulen, että se on just eikä melkein. Se kivi on vielä ihan hiton kova. Hui. Sä sait sen nätimmin. Oho. Nää meni. Nyt mä puolitin tän, se ei ollut sen tarkoitus. Miten te niin kuin noin nopeasti valitsette, että kumman puolikkaan te laitatte sinne? Ja siis kyllä sen vaan tuntee, sen vaan tietää. Kyllä sen tietää, hei. Me ollaan paljon näitä. Ei oo, hei, bro. Ei oo eka kerta, kun slaistaa. Se on siinä. Eipä ollutkaan. Tasa tilanne. Sulla on 89, mulla on 71. Mulla on molemmat 9G päässä. No mutta siinä tapauksessaan me punnitaan ne toiset puolikkaat. Niin, kumpi on parempi slaissaamaan toisin sanoen? Vai mitä me tästä? Mä keksin tämän säännön nyt ihan tästä lennosta. Että... Tänään on nyt... Tämä on hurja päivä, oikeesti. Okei, ratkaistaan tämä Ville nyt sillä tavalla, että tästä jommastakummasta palasta leikataan Auramon määräämä. 40. Väkivalta. Kivi taas. Ai kauheita. Otaks mä kivellä vai ilma? Ei. Sulla oli 56 ja mulla oli... 49. No niin, sää olit parempi. Ei tuu muuten ostettu näitä. Aprikoosi joskus. Tai persikka. Hetkinen, mitä ero on aprikoosilla, persikalla ja paprika?
paprika ja tällä. Peprikos. Nämä on aina tämmösiä ihan joko liian rapeita tai sitten nohumeissa. Semmosen mössöä. Hei, hedelmä tier list. Onko hyvä idea? Hedelmä tier list. Kommentoi alas. No niin, Ville. Apua, heitetään talouspaperia. Ah, niin tää on nyt se klassinen tilanne. Kun vessapaperi on loppu. Niin. Otetaanko tästä lähtöpaino? Ei oteta. Onko mielenkiintoisempaa, eri painosi. Onko? Ui. Toinen on paljon kevyempi. Kun tätä on vaikea arvioida sille itse, että paljon tää painaa, niin halutaanko me nyt tietää? Ei sit. Musta tuntuu, että se sahanlaitainen, olisiko se parempi tähän? Se voi olla tähän muuten hyvä, joo. Otetaan tavoitteeksi 50 grammaa. Eli just sen verran, kun tarvii aina kokemis. Kiva tietää. Kuka kysyy? 50g, paljon tää edes painaa? Tässä kun se oikein se ryobia. Pistetäänkö ryömillä halki tää? Ei, tää on nyt tehtävä. Mutta onks tää nyt kuule semmoista vaarallista toimintaa? Niin, onks YouTube-pelissä liian vaarallista? En mä tiedä, saaks tällä vedettyä tätä. Joo ei, hyvä, parempi näin. Oho! Meillä olisi muuten sahakin ollut varmaan. Tämähän on parempi. Tämä on erittäin tärkeä tieto kaikille niille, jotka tosiaan siellä mökillä on ja onkin huusista loppunut se gaggababeri ja vierailta velotetaan kilohinnalla asioita, niin... Ai silleenkö se menee? Joo. Mä en ole nyt varma, kun mä... Ei hitto. Let's go. Häh? Hetkonen! Noin paljon isompia painaa gramman ero. Nämä on gramman ero. Hei, mitä hittoa tää nyt tarkoittaa? Mitä me päättelemme tästä? Nyt ei ole niitä paperipakkauksia. Kuinka monta kerrosta siinä on mahdollista? Niin, onko siinä toisessa leijereitä enemmän? Tää on huijaus. Kivikylän lihapulla. Onkohan liian kevyt muuten tolle vaan? Oh. On toi 9G. Tossa ei ole desimaaleja, noita on vähän ärsyttävä. Siinä on nyt 20 pulloa. Itse asiassa maistus kyllä nyt vähän, tuoksu hyvältä. Ootko semmonen kivikylä enjauvera? Joo, jos lihapullet pitää hakea, niin ne on nää. Nyt on tasan jaettu nää. Tää pitää puolittaa kaikki. Ai pitää? Mitä? Hei, nyt tehdään näin. Sä pistät ne tämmöiseen jonoon, tehdään tästä hankalaa. Tehdäänkö niin, että kun teillä on nyt jaettuna puoliksi se kokonaismäärä, niin molempien pitää jokaisesta edessään olevasta lihapullasta laittaa palanen. Yhteispaino 75 grammaa. Okei. Okay. Oh. Nää muuten syödään kohta sitten. Nää slaissaa vähän pois kaikista. Näin. 75 grammaa. Kaikki piti olla leikattu vai? Sä tein nyt ihan väärin. Miten niin? 10 palaa sinne. 10 palaa. Tämäkin sääntö oli tästä nyt niin kuin lennosta keksitty eikä ollut kauhean pitkälle mietitty, mutta siis tarkoitin sitä, että kunhan kaikista pullista on joku pala siellä. Ei se välttämättä tarkoita silloin 10. Hui hui. No sit on kyllä joka pullasta pala. Joo joo, mennään tällä. Boom. Paljon se oli? 75. Mm. Oho. 82 grammaa mulla ja Vilellä 86. Sulla on tässä ihan liikaa. Jos siinä on kaikista pullista pala, niin... Kaikista pullista on pala. Mitä sä nyt teet? Okei, tää oli vaan isoin virhe tuolla joku lihapula ja katsoa sen paino tuossa aluksi, kun mä pilasin kaiken. Nyt mennään seuraavaan tuotteeseen. Kun Eetu huijaa. Voi hitto, sä siis syöt todistusaineistoa. Mä syön sää. No niin, sinne meni koiralle. Mut sä huijasit. Nyt kommenttiosio. Eetu huijas. Säännöt oli ihan keksitty lennosta. Säännöt oli nyt liian epäselvä. Meillä oli molemmilla 10 palaa. Ja kaikista piti olla vähintään pala. Kameramies siellä kameran takanakin huijaa. Teillä on salaliitto. Mä maksan sille, että mitä on teostani. Hetkonen, onko tämä käsikirjoitettu? Sen mä haluaisin nähdä käsikirjoittaja, joka käsikirjoittaa tämmöstä. Seuraavaksi mitataan vettä. Tää on kiinnostava tää video. Mä en malta odottaa, että mä näen mitä tää painaa täällä. Se on vaikeeta kyllä. Ei, mut tiedätkö miten me saadaan tästä hankalaa? Älä sano mitään. Meidän pitää arvioida myös tämä. Niin, siis lasi plus vesi. Lasi plus vesi. Joo, ei tiedetä, niiden paino. Paljon me tarvitaan. Mikä on yhteispaino? Eli lasi ja vesi. 450 grammaa. Pitääkö yhdellä kaadolla? Joo. Joo. Kaato. Yksi chanssi. One life. One chance. Katkesko? Ei katkenu. Mitä tää painaa, herra jestas? Se on siinä. Siis naurettavaa vähän, mutta okei. Mä vielä mittasin muuten vasurilla, eli ihan vino. 462 mulla, Villellä 390. It's too easy! No niin, yksi enää. Wow. Vieläkö sulla on sitä käännettä? Vieläkin. More cake. Paljon tossa? Tossa on nyt 395G. Look at these G's. Pam! 390. Gramma Wizard. On Geo Wizard ja kaikki tommosia. Mä oon Gram Wizard. G-Wizard. Kuulostaa jotain itse tyydytysvalineelta.
Itsetyydytysväline. Itse, se kuulostaa noin G-visa. No joo. G-gesser. Sitä kyllä pitää vähän arvutella. Se ei, Ville, löydy. Se on kyllä. Kiitos todella paljon, Roni. Viimeistä vielä, Ville. Perinteinen maksalaatikko. Rusinolla tietysti. Kuinka paljon me halutaan tosta? Otetaan nyt on lusikalla. Joo, otetaan vaikka tommosen paperin päälle. Yhdellä lusikallisella, funny number, 69 grammaa. Toi on hyvä. Haluatko sä aloittaa, valtaanko mä? Sä saat aloittaa nyt. Jos mä otan tälleen yhden lusikallisen, saanko mä vähän täyttää sitä vielä silleen? Ei. Okei. Okay. 69 grammaa. Oho. Älä laita vielä, koska... Aivan, totta. Mä voin sit päätellä siitä muuten. Saboteeri kuijettaa tänne lusikkaan näitä. Näyttää aika hyvältä tää sun kolossa. Uff, that's what she said. Noni. Mä oon kato draamaa tälleen, kun mä arvon. Laita se ton GoPron eteen vielä silleen, että sitä voisit zoomata. Se on jo pois päältä. 69. Se on ton verran. Fun. Ei jumpe. Nyt tää meni ihan... Ihan liian vähän, voi pers. Here we go. Jaha. 71 on nyt. Kato. 93 mulla. Ja Ville voitti tän kierroksen. Mutta pistetilanne taitaa kuitenkin olla sinun eduksesi. Kyllä. Eetu on voittanut tämän kilpailun tänään. Pitkästä aikaa. Ja pääset pelaamaan kourakonetta. Onneksi olkoon. Kiitos. Kumpi numero otetaan? Miksi on noin vähän niitä enää? Ei ole, tässä on enää kaksi. Sen jälkeen tämä kourakone on palvelu. Hää? Numero 15. Katsojen ehdottama rangaistus häviäjälle. Häviäjä tekee TikTok-tanssi. Ei. Uff. Okei, okay, mä oon vielä pahalla, niin oikeesti. Tää oli paha. Tää oli nyt paha rangaistus. Niin kuin oikeesti tää rangaistus. Tää on oikeesti tosi paha. Olisiko joku Fortnite-tanssi tai joku? No me etsitään täältä ja odotellessa sitä muistakaa tilata meidän molempien kanavat ja ehdottakaa tulevia nollakontsa. Mitä te haluaisitte nähdä nollakontsa? Me ei ole aikaisemmin nähty. Nähdään taas ensi viikolla Villen kanavat. Se on moro.